toivotan teidät tervetulleeksi tähän Linux-käyttöjärjestelmän julkistamistilaisuuteen. Miksi tämmöistä Unixia ollenkaan tehdään? Varsinkin tämmöisessä yliopistoympäristössä on se, että niitä kyllä on olemassa PC-koneillekin, mutta niiden hintataso on erittäin korkea. Kun esimerkiksi DOS nostaa kotikoneeseen parilla sadalla markalla, niin tuommoinen Unix-kotikoneeseen maksaa helposti parikymmentä tuhatta markkaa, mikä on opiskelijalle hiukan liian paljon. Menkää vaikka jonnekin tietokoneen kauppaan, niin kysykää, että onko teillä SCU Unix, niin ne katsoo teitä kysyä ja sanoo, että ei, emme. Itse asiassa paljon helpompi kirjoittaa siitä.